rikkaus tai joku muu vastaava voi olla syntymäkin, kuten tässä tapauksessa, eli syntymäkohortti voi olla joku tietty vaikka työn alkaminen tai lääkityksen alkaminen, jolla lähdetään seuraamaan vaikutuksia. Syntymäkohortteja tuossa on diassa linkki, niitä on todella kohtalaisen paljon olemassa, mutta mitä tänään esitteli on kyllä siinä mielessä ainutlaatuisesti, että Suomessa näitä ei ole todellakaan paljon, nämä meillä olevat on erittäin vanhoja. Kortti on suljettu väestöllisesti, se tarkoittaa sitä, että tutkimuksen alussa määritellään kyseinen väestö ja sitä sitten seurataan. Mikäli seurataan sairastumisriskejä, niin totta kai tutkimuksen alussa heillä ei ole vielä kyseessä sairautta tai muuta vastetta. Ja altistetta, että jos saadaan jotain vaikka riskitekijöitä, niin niitä sitten pyritään mittaamaan tutkimuksen alussa ja sitten seurannan aikana. Tämmöisen etenevän tutkimuksen, laajan tutkimuksen tietenkin etu on se, että saadaan ajallistakin selitystä ja mahdollisia sekoittavia tekijöitä tutkittua jatkuvasti. Tuossa on vielä kuvan muodossa, minkälainen on kohorttiasetelma, eli lähdeväestö, ja siinä sitten on altistuneita ja altistumattomia. Sitten seurataan, mitä heille tapahtuu. Tässä meillä syntymäkohortti on vähän tietenkin erilainen, että siinä ei ole määritelty sitä altistumista suoraan, mutta sen voidaan määritellä sitten jälkikäteen. Esimerkiksi alhainen syntymäpaino voi olla tällainen altiste. Kohorttitutkimuksessa on runsaasti vahvuuksia. Merkittävinä on tämä tapahtumien aikajärjestyksen tutkiminen, että se on mahdollista, että muissa asetelmissa se on hankalampaa ja epäluotettavampaa. Totta kai me pystytään sitten tutkimaan useita erilaisia sairauksia tai muita vasteita. Sehän voi olla työllisyyttä, työttömyyttä, koulutusta, eläköitymistä, mitä tahansa. Voidaan tutkia samanaikaisesti. Kohorttitutkimus on kuitenkin pitkäaikainen tutkimus, kallis tutkimus, eli mitä enemmän pystyy ja haluaa seurata, niin sitä kalliimpihan se on, että aina ei ole mahdollisuus kovin tiiviisti seurata kohortteja. Joissakin tutkimuksissa on sitten ollut enemmän seurantapisteitä kuin esimerkiksi näissä, mitä tänään esittelen, mutta sitten on monesti ollut hiukan lyhyempiä seurantoja tai aineisto kooltaan pienempiä. Kohorttitutkimuksen, kun seurataan ihmisiä, niin totta kai mahdollista, että he katoavat seurannan aikana, esimerkiksi muuttuvat pois maasta tai alueelta, kuolevat mahdollisesti, osoitetietoa ei löydy enää, ja tätä kautta voi tulla sitten hiukan tutkimuksen tulosten kannalta niin luotettavuusongelmia. Seurata voi olla myös epätäydellistä sen takia, että ei vaan ole niin mahdollista seurata tiiviisti, mutta onneksi niin on sitten esimerkiksi Suomessa mahdollisuus hyödyntää rekistereitä. Esittelen tänään pääasiassa Pohjois-Suomen syntymäkohortteja, lisäksi kahta muuta Oulun yliopiston kohorttiaineistoa, eli Oulu 35 ja Oulu 45 kohorttia. Nämä kaikki kohortti on täällä Oulun yliopiston lääketieteellisessä tiedekunnassa ja tutkimuskäytössä. Tuossa diassa näette aineistokoot, eli kohtalaisen isoja nämä syntymäkohortit. Sitten on tämmöisiä pienempiä nämä Oulu-kohortit, mutta esittelen myöhemmin nekin tarkemmin. Pohjois-Suomen vuoden 1966 syntymäkohortti on sellainen kohortti, joka lähti sillä tavalla, että silloinen professori Paula Rantakallio aloitti tutkimuksen ja vuonna 1965 hän sitten otti yhteyttä Pohjois-Suomessa Oulun ja Lapin läänillä asuviin raskaana oleviin naisiin neuvoloiden kautta ja sitä kautta sitten raskausviikolla 24-28 alkotutkimukset. Alun perin tässä oli mukana yli 12 000 äitiä. He synnyttivät sitten 12 058
lasta niin kuin elossa. Tietoa raskaudesta ja synnytyksestä on se kerätty runsaasti sairaaloista ja sitten lisäksi on kyselylomakkeella äidiltä itseltään. Sitten on alussa yksivuotistutkimus on ollut, joka on tämmöinen neuvolatietoja kerätty ja sitten on terveystutkimus teetetty. Ja nämä on ne tärkeimmät tiedot tuosta raskauden ajalta. Neuvolakortteja on sitten myöhemmältäkin ajalta, missä saadaan esimerkiksi kasvutietoja. Kasvutietoa lapsuudesta hyvin ja samoin esimerkiksi milloin on oppinut kävelemään tai muuta tämmöisiä kehitykseen liittyviä tietoja. Tutkimus on tosiaan aika työläs, kun tässä on näin paljon ihmisiä ja siksi kestikin sitten pitkään. Ja ennen kuin tuli tämmöinen seuraava laaja seuranta, se oli 14-vuotiaana kyselylomakkeita, joita lähetettiin lapsille ja vanhemmille. Tässä oli osallistujia 8-9 000, eli ei ihan kaikki enää ole mukana. Sitten nuorilla miehillä on vähän yli 2000 henkilön osa-autos 24-vuotiaana. Sitten jälleen laajempia tutkimuksia, koko kohortti pyrittiin kutsumaan 31-vuotiaana. Vähän tutkimuksen osa-alueesta riippuen noin 7 000, 6-7 000 osallistui. Siinä oli useita kyselylomakkeita. Lisäksi laaja Linnen tutkimus, muun muassa DNA, on selvillä tästä tutkimuksesta osallistuneista. Ja nyt pari vuotta sitten päättyi seuraava viimeisin seuranta, eli 46-vuotiaana oli laaja kyselytutkimus, useita kyselylomakkeita liittyen esimerkiksi terveyteen, työelämään, persoonallisuuteen, mielipiteisiin ja sitten jälleen laaja kliininen tutkimus. Kaikissa näissä viimeisimmässä on sitten kyselty tarkemminkin, että esimerkiksi suostumista tietojen käyttöön, yhdistämiseen rekistereihin ja myös tietoa, esimerkiksi suostumusta yritysyhteistyöhön on kysytty viimeisimmissä seurannoissa. Näitä henkilöiden itseltään kerättyjä tietoja voidaan sitten yhdistää rekisteritietoihin. Tuossa on mainittu joitakin rekistereitä, mitä meillä on. Eli meillä on Eläketurvakeskuksen rekistereitä liittyen työllisyyteen, työttömyyteen, sairauseläkkeisiin, sairauseläkkeiden myös Kansaneläkelaitokselta, samoin kuin joitakin esimerkiksi lääkeoikeustietoja, sairauspoissaolotietoja. Merkittävin ehkä näistä rekistereistä on kuitenkin hoitolomitusrekisteri, josta saadaan sekä sairaalahoitoja että nykyään myös vuodesta 1998 lähtien avohoitotietoja. Tämä on tärkeää, esimerkiksi pystytään sitten näiden rekisterien avulla esimerkiksi tutkimaan, milloin on sairastunut ja mihin on sairastunut, että ei vaadi välttämättä osallistumista ja laajaa kyselyä. Lisäksi on tietysti kuolintietoja ja kuolinsyitä, muuttamista väestörekisteristä ja niin poispäin. Rekistereitä on suhteellisen paljon ja näitä on käytetty jo jonkun verran erilaisissa tutkimuksissa. Viimeisin 46-vuotisseurantatutkimus oli tosiaan ehkä vähän laajempi kuin aikaisemminkin. Siinä oli useita erilaisia kyselylomakkeita. Ja sitten tuossa on jonkun verran listattu, minkälaisia osia oli sitten kliinisessä testissä. Eli siellä oli muun muassa kuntoa, allergiaa, spirometriaa, painopituus, bioimpedanssi. Sitten tämmöinen kognitiivinen testi nimeltä Pirate Assisted Learning Test, näköä, kuuloa, hampaita, kaikkia lihaskuntaa ynnä muuta testattiin laajasti. Toinen kohortti, joka on samalla asetelmalla lähtenyt liikkeelle, eli noin 20 vuotta myöhemmin, kun me Pohjois-Suomen vuoden 86 syntymäkohortista, vaikkakin laskettu aika heillä oli sitten 85 vuoden heinäkuusta 86 vuoden kesäkuuhun. Syntyvyys on sen verran laskenut, että tässä on elossa syntyneitä lapsia oli noin 9 500.
Samoin kuin aikaisempi kohortti, tämäkin alkoi raskauden aikana tietoon lisäksi synnytyksestä ja yksivuotistutkimuksesta. Tässä on laajempi lapsuuden seuranta, eli 7-8-vuotiaana on kyselyjä vanhemmille ja opettajille esimerkiksi lapsen käyttäytymisestä ja koulumenestyksestä. 15-16-vuotiaana on sitten lapsille kysytty, esimerkiksi jos mietitään näitä psykiatrian juttuja, niin esimerkiksi tämmöinen Youth Self Report, mikä on erittäin laaja, yleisesti käytetty oirekysely, missä lapsi itse voi ilmoittaa, onko hänellä tämmöisiä mielialaoireita tai käyttäytymiseen liittyviä oireita tai piirteitä. Lisäksi oli kliinistä tutkimusta, missä muun muassa verikoe otettiin, ja DNA on sittenkin tutkimuksesta selville. Kyselyt tehtiin myös vanhemmille lapsen liittyen ja sitten vanhempien omaan tilanteeseen liittyen. Osallistuneita oli tässä noin 8000 henkilöä, eli tämä oli kohtalaisen hyvin osallistuivat. 24-vuotiaana on sitten vähän yli 2000 henkilön osa-autoissa Oulun alueella on tehty kyselyä ja kliinistä tutkimusta. Lähinnä keskittyen selkään ja siinä on selän magneettikuva suuresta osasta. Myös pienempiä osa-otoksia on tästä aineistosta liittyen muun muassa ADHD:hen ja psykoosiriskiin. Näissä on otettu esimerkiksi aivojen magneettikuvia. Pohjois-Suomen vuoden 1986 syntymäkohortissa on tulossa, toivottavasti alkaa jo tänä vuonna viimeistään ensi vuoden alussa, niin uusi seuranta. Ja tätä seurantaa suunnitellaan parhaillaan ja siihen haetaan rahoitusta. Tarkoitus on ainakin kysely teettää henkilöille ja toivottavasti myös jonkunlaatuinen kliininen tutkimus. Nuorempi syntymäkohortti, eli tämä 86-kohortti, niin on siinä mielessä hyvä, että tässä on sitten rekisteritieto luotettavammin, koska rekisterien laatu on parantunut tässä 20 vuoden aikana ja nyt heillä on koko heidän eliniältään hyvin tietoa, luotettavampaa tietoa esimerkiksi sairastumisista, sairaala- ja avohoidoista, lääketietoja, sairaspäiviä, eläkkeetietoja. Totta kai nykyään sitten on saatu myös tiedot työllisyydestä, työttömyydestä ja esimerkiksi koulutuksesta. Ja samoin kuin toisessakin kohortissa on tietoa myös heidän mahdollisista kuolinsyistä ja sitten tosiaan miten on muuttaneet. Vuoden 66 syntymäkohdista mainittakoon, että noin 800 asuu tällä hetkellä esimerkiksi Ruotsissa, koska siihen 60-luvun lopussa, 70-luvun alussa muuttoliike oli suuri. Ja heistäkin pyritään nyt saamaan jonkun verran uutta tietoa rekisterien avulla Ruotsista. Mutta kaiken kaikkiaan molemmat syntymäkohdit ovat erittäin laajoja. Tarjoat mahdollisuuksia monenlaiseen tutkimukseen monella eri alalla, sekä lääketieteeseen että totta kai myös kasvatustieteeseen, sosiologiaan ynnä muuhun liittyen. Sitten on tosiaan kaksi oululaista kohorttia, jotka on vähän erilaisia, ne ei ole syntymäkohortteja. Oulu 35 kohortissa on vuonna 1990 otettu yhteyttä silloin Oulussa asuneisiin vuonna 1935 syntyneisiin henkilöihin. Siinä oli reilu 800 henkilöä, jotka asuivat silloin Oulussa, eivätkä olleet laitoshoidossa. Se on tämän kohortin lähtöpiste ja heitä on sitten seurattu tällä hetkellä sen jälkeen 62-vuotiaana, 72-vuotiaana ja nyt viimeksi 80-vuotiaana. Tietysti iänkin myötä sitä aineisto hiukan pienenee, mutta lisäksi kohtalaisen hyvä on kumminkin tämmöinen näkökulma. Seurattujen osuus. Tästä saadaan pystytään tutkimaan hyvin esimerkiksi vaikka masennuksen tai muistisairauden etenemistä tässä aineistossa. Sitten on vielä Oulu 4-5-kohortti, joka on asetelmaltaan samanlainen kuin äskeinenkin kohortti, eli tässä sitten on 10 vuotta myöhemmin otettu yhteyttä vuonna 1945 Oulussa syntyneisiin henkilöihin, ja tässä on
Ensimmäinen tutkimus on ollut noin 56-57-vuotiaana vajaalle 1 000 ihmisille. Ja sitten reilu 10 vuotta sitten on tehty viimeisin seuranta. Kaikki nämä 4 kohorttia tietysti, niin idea on siinä, että näiden seuranta jatkuisi resurssien mukaan. Tutkimuksen kannalta totta kai parasta olisi mahdollisimman tiivis ja laaja seuranta, mutta sitten pitää miettiä myös, että miten ihmiset jaksavat osallistua ja niin poispäin. Näistä kohorteista saapii hyvin tietoa kohorttien kotisivuilta, joka on Oulun yliopiston alla. Tuossa on osoite www.oulu.fi/nfbc, joka tulee sanoista Northern Finland Third Cohort. Tällä samalla sivulla löytyy tietoa kaikista 4 kohortista. Löytyy tietoa julkaisuista, mitä on jo olemassa. Ja totta kai yhteistietoa liittyen tähän näiden kohorttien hallintaan. Sivuilta löytyy myös, jos on kiinnostunut kohorttiaineistosta tutkimukseen liittyen, niin löytyy tietoa, miten tätä aineistoa saa käyttöönsä. Eli tämä vaatii tutkimuslupahakemuksen, jota sitten käsitellään täällä. Ja lupasysteemiin liittyy tämmöinen CREIP-niminen järjestelmä, jonka kautta sitten tehdään datapyyntö. Liitteenä tulisi olla tutkimussuunnitelma, muuttujalista, mitä muuttuja aikoo käyttää. Muuttuja on lueteltu siellä kohortin sivulla ja ne on erittäin laajoja, että kannattaa sitten, jos aikoo aineistoa hyödyntää, niin olla yhteydessä kohortissa tutkimusta tekeviin, koska he osaavat sitten neuvoa kyllä muuttujissa ja niiden käytössä. Ja totta kai sitten tutkimusryhmä, että tätä voi tehdä toki ilman Oulun yliopistonkin tutkijoita, mutta totta kai se on suositeltavaa, että koska täällä on tietämystä näihin muuttujiin ja aineiston keruuseen. Eli siinä mielessä kannattaa olla yhteydessä Oulun yliopiston tutkijoihin, jos aineistoa aikaa käyttää. Tässä on esimerkkiä sitten, mitä kaikkia on tehty. Ainakin määrällisesti on juttuja tullut, eli tässä on ajallinen kehitys julkaisujen määrässä, ja tällä hetkellä on yli 1100 julkaisua kohortissa, ja tämä on totta kai valtava määrä, osa on erilaisia raportteja, mutta suuri osa on kansainvälisiä vertaisarvioituja julkaisuja. No niin, tämä oli tämmöinen ensimmäinen osa tästä, eli yleensäkin mitä nämä kohortit on. Nyt sitten esittelen hiukan nimenomaan psykiatrian aiheeseen liittyviä tutkimuslöydöksiä. Ensin laajemmin hiukan tämä 66 syntymäkohortteja, joka ikänsä puolesta itse olen esimerkiksi nimenomaan aikuispsykiatrian tutkija. Ja sitä kautta niin tämä 66 kohortti on ollut enemmän käytössä ja hyödynnetty, koska siinä on henkilöt nyt jo 50-vuotiaita ja heillä on kertynyt paljon psykiatrista sairastamista jo ja siinä mielessä niin aineisto on kiinnostava ja alkaa tuossa kooltaankin sitten esimerkiksi näiden sairastuneiden määrä olemaan sellainen, että pystyy luotettavasti tutkimaan esimerkiksi ennustetekijöitä ja miten, minkälainen sitten on esimerkiksi toipuminen tai oirekehitys erilaisissa sairauksissa. Yleensäkin ottaen 66-kohortissa on tehty tosiaan jo 90-luvulla alussa niin puolessa välissä psykiatrian tutkimusta. Eli kohort lähti enemmänkin lasten lääkärien toimista, eli ajatus oli tutkia lähinnä synnytykseen ja varhaiseen lapsuuteen liittyviä ennustetekijöitä, miten raskaus ja muut siihen vaikuttaa. Mutta nämä tekijät on tärkeitä myös psykiatrisessa tutkimuksessa ja on tutkittu runsaasti skitsofreniaa erityisesti. Tämä johtuu varmaan Oulun yliopiston yleensäkin tämmöisestä perinteistä, että täällä on ollut paljon skitsofrenian tutkimusta. On tutkittu masennusta, persoonallisuushäiriöitä ja myös persoonallisuuden piirteitä. Itsemurhia, itsetuhoista ajattelua on tutkittu, alkoholin käyttöä ja siihen liittyviä ongelmia. On tutkittu myös monia muita psykiatrisia
diagnooseja ja oireita. Psykiatrian liittyen tietoa on lähinnä rekistereistä, mutta on myös näistä seurantatutkimuksista. Eli koko kohortin 31-46-vuotisseurannasta on saatu tietoa esimerkiksi masennusoireista ja persoonallispiirteistä. Samoin kysytty, onko teillä esimerkiksi tiettyjä itse ilmoitettuja sairauksia. On tutkittu myös esimerkiksi optimismia, tämmöistä copingia, eli miten selviytyy erilaisissa tilanteissa. Sitten on pienempiä aineistoja, osa-aineistoa, jossa on tutkittu nimenomaan skitsofreniaa ja sitten haettu heille verrokkiaineistoja muista kohortin jäsenistä. Tässä on tehty kaksi aivojen magneettitutkimusta, mihin liittyy myös sitten rinnalla myös kognitiivisia testejä, niin nämä on 34-vuotiaana ja 43-vuotiaana. Tässä on saatu 9 vuoden seuranta esimerkiksi aivojen rakennemuutoksiin. Näiden laajojen tutkimusten ansiosta niin skitsofreniasta on noin 80 julkaisua. Se on erittäin paljon ottaa huomioon, että kysymys on totta kai vakava sairaus, mutta kohtalaisen harvinainen kuitenkin, että nämä aineistot on tosiaan siinä mielessä ainutlaatuisia, että on raskaudesta lähtien pystytty tunnistamaan esimerkiksi altistavia ja suojaavia tekijöitä, mutta erityisesti kyllä riskitekijöitä on tutkittu. On tutkittu myös psykoosiin liittyviä piirteitä väestössä, fyysistä ja psykiatrista oheissairastavuutta, esimerkiksi päihteitä, totta kai erilaiset fyysiset sairaudet on todella yleisiä tässä väestössä, johtuen ehkä yhteisistä riskitekijöistä molempiin, skitsofreniaan ja somaattisiin sairauksiin, mutta myös totta kai lääkityksestä, elintavoista ja muista. Skitsofrenian ennustetutkimus on ollut tässä merkittävää, koska moni on sairastunut jo parikymppisenä, on pystytty tutkimaan sitten taudin kulkua pitkässäkin seurannassa sen jälkeen, esimerkiksi työssäkäyntiä ja oireiden kehitystä. Itsemurhia on tutkittu jonkun verran, ja se on totta kai tärkeä vakava tapahtuma sitten nimenomaan skitsofreniaan liitetty. Skitsofreniasta yleensäkin ottaen niin noin 1,5% kohorttilaista on sairastunut skitsofreniaan 46 ikävuoteen mennessä, ja sehän on suhteellisen paljon. Koko maassa osuus on noin 1%, ehkä jopa vähän alle, eli tämä on todellakin Pohjois-Suomessa yleistä, ja totta kai sen vaikutus on huomattava. Tunnistettu riskitekijät ovat miessukupuoli, erilaiset synnytyskomplikaatiot, esimerkiksi alhainen syntymäpaino ja korkea syntymäpaino, molemmat ovat yhteydessä skitsofreniaan. Vanhempien psykoosi on tietenkin merkittävä tekijä. Sitten muun muassa äidin raskaudenaikainen masentunut mieliala on kysytty jo silloin vuonna 65. Se on tietysti tärkeää, että sellaista on kysytty ja se on todettu olevan yhteydessä lapsen myöhempään skitsofreniaan. Neuvolakorttien ansiosta on pystytty toteamaan, että viivästynyt motorinen kehitys on skitsofrenian riskitekijä. Mielenkiintoinen tekijä on ollut myös se, että D-vitamiinin lisän alhainen taso ensimmäisenä ikävuotena on liittynyt sitten myös myöhempään skitsofreniaan. Skitsofrenian seurantatutkimuksesta mainittakoon esimerkiksi sellainen tulos, että 20% oli heissä töissä noin 10 vuoden päästä sairastumisesta. Tämä on kohtalaisen paljon, mutta toisaalta sitten moni oli sitten osa-aikaisessa työssä, että ehkä tämmöisiä, jotka olivat koko päivä töissä, niin ehkä 10%, joka on toisaalta sitten aika vähän, että moni oli sairaseläkkeellä. Positiivisesti ennusteeseen liittyviä tekijöitä olivat esimerkiksi parisuuden sairastumishetkellä myöhäisempi sairastumisikä, varhaisempi hoidon alku, eli varhaisempi taudin toteaminen ja sitä kautta sitten
pienempi aika siitä taudin toteamisesta, taudin alusta siinä hoidon alkuun. Myös ihmisen omat persoonallisuuteen liittyvät piirteet, kuten sinnikkyys ja alhainen vaikeuksien välttäminen, niin liittyvät meidän aineistossa parempaan ennusteeseen. Aivokuvantamisesta mainittakoon, että verrokkeihin eli otokseen muista korttilaisista, niin aivan harmaata ja valkea ainetta oli skitsorinen sairastavilla noin 2-3% vähemmän. Toimintakyky tai kognitio olivat molemmat heikompia kuin verrokeilla. Sen sijaan näin 34-vuotiaana, mutta sen sijaan sitten 9 vuoden seurannasta sitten eteenpäin, niin suhteellinen muutos kognitiossa ei ollut niin suuri skitsoreniassa. Totta kai alkutasokin on sitten ollut heikompi. Eli muutos tapahtui myös verrokeilla. Tässä on sitten tämmöinen hazard-kurve, eli tässä on tutkittu, miten skitsofreniaa ja epsykoottiset henkilöt tekevät itsemurhia ensimmäisen sairaanhoidon jälkeen, ja skitsofreniaa sairastavilla noin 7% oli tehnyt 39 ikävuoteen mennessä itsemurhan, ja se on tosiaan tietenkin iso osa, ja suuri osa tapahtui taudin alussa, ja tämä oli hiukan erilainen tämä kulku kuin ei-psykoottisilla. Siellä sitten niitä tuli myöhemminkin näitä itsemurhia. Mielenkiintoinen löydös oli tässä, että meillä on tietoa koulumenestystä, ja tämmöinen hyvä koulumenestys ennusti tässä skitsofrenia-aineistossa itsemurhaa. Ja vastaavasti sitten, jos ei ollut psykoottinen, niin siellä oli huono koulumenestys itsemurhan yhteydessä. Mietitin tässä tapauksessa, että voisiko mahdollista tällainen, että korkealta tippuminen olisi tämmöinen tekijä, joka sitten ehkä sitten altistaisi itsemurhaan skitsofrenian puhkeamisen jälkeen. Sitten on tutkittu masennusta. Siihen liittyviä tekijöitä on ollut aineistossa esimerkiksi nuoruuden ja aikuisen ylipaino. Hyvä fyysinen kunto on sitten liittynyt tämmöisiin alhaisiin masennusoireisiin yleensäkin ottaen, samaan kuin runsas kalan syönti. Tämä oli erityisesti naisella tämmöinen, joka liittyy alhaisempiin masennusoireisiin. Anne Herva on väitellyt tästä masennuksesta korttiaineistossa. Persoonallisuutta on tutkittu myös yhteydessä yleensäkin terveyteen. Jos miettii psykiatrista terveyttä, niin tämmöinen positiivinen piirre oli tämmöinen, tämä profiili, tämmöinen, missä korkea sinnikkyys, alhainen tuhlaavaisuus ja tämmöinen epäjärjestyksellisyys. Tällä porukalla oli yleensä ottaen terveellisiä elämäntapoja ja vähän psykiatrisia oireita. Sen sijaan, jos oli korkea vaikeuksien välttäminen piirteinen ja tämmöinen alhainen kokeilun halu ja kiintymys, silloin oli eniten erilaisia ongelmia yleensäkin terveydessä ja hyvinvoinnin osa-alueessa ja myös mielenterveydessä. Tuossa huomaa noita iässä on nuo, kuinka moni sairastuu skitsofreniaa ja kuinka moni masennuksen, niin nämä erot on tosiaan huomattavat, eli näiden kahden profiilin välillä on noin, riippuen vähän mistä katsoo, että noin 4-6-kertainenkin tuo ero, eli jälkimmäinen ryhmä oli huomattavasti suuremmassa riskissä. Aineistoja ajattiin 4 ryhmään ja muut 2 ryhmää olivat omia persoonallispiirteitään. Heillä sitten ei näkynyt semmoisia raflaavia tuloksia, vaan nyt nähdään tämmöisiä keskitasoa terveyteen liittyen. Alkoholin käyttöä on tutkittu kohortissa jo silloin, kun olin 14-vuotiaana, eli siellä sitten löydettiin muun muassa yhden vanhemman perheessä 14-vuotiaan lapset joivat alkoholia useammin, olet useammin humalassa. Tämä nyt on tietenkin ei niin yllättävä tulos. Sen jälkeen on tutkittu myös aikuisilla alkoholin käyttöä 31-46-vuotistutkimuksissa. Mielenkiintoista oli, että alkoholin
Kokonaiskulutus kasvoi tuossa 15 vuoden seurannassa 31-vuotiaasta 46-vuotiaaseen. Miehillä 30% ja naisilla 40%. Tähän liittyy muun muassa työttömyys ja naimattomuus. Yleensä runsaaseen alkoholin käyttöön ja sitten tähän käytön vähenemisiin saattoi liittyä uusi parisuhde ja lisääntymiseen sitten erityisesti miehillä niin avioero. Tässä on kuvan muodossa äskeisiä tuloksia, kuinka paljon käytettiin. Eli tässä on luokiteltu kohortin jäsenet sen mukaan, että onko runsaasti käyttäviä, humalahakuisia tai sitten muita alkoholin kuluttajia. Ja tämmöisten runsaasti käyttäviä osuus miehillä noin kaksinkertaistui ja naisilla kolminkertaistui tässä seurannan aikana. Ja sellaisia, joilla on sekä humalahakuista että runsaasta käyttöä, niin on 46-vuotiaana 11% miehistä ja naisista 4,3%. Eli kohtalaisen suuria lukuja. Tarkoitus on tutkia myöhemmin, miten esimerkiksi nämä tekijät liittyvät somaattisiin sairauksiin tai sitten vaikka työhön ja työkykyyn. Siinä oli joitakin vuoden 66 syntymäkohortin löydöksiä, juttuja. On vielä paljon moniakin muitakin, joita tässä maininnut. 86 kohortissa en esittele sitä niin laajasti. Siinä on tietysti nuoria ja lapsia koskevia tutkimuksia paljon aineiston iän vuoksi. Ja nyt on tulossa tietenkin enemmän tutkimuksia aikuisväestöön liittyen. Tällainen tutkimus on tehty aineistossa, eli on tutkittu kannabista ja psykoosin esioireita. Tämä on julkaistu 2008, siinä on lehtiartikkelikin päättyi silloin englannin lehdistöön, eli on tutkittu kannabiksen. Todettiin, että kannabista kokeilleet olivat suuremmassa psykoosiriskissä, ja mitä enemmän käyttänyt, sitä enemmän kyseisiä oireita oli. Ja vaikka huomioitiin erilaisia muita psykoosin oireiden, esioireiden riskitekijöitä, niin olivat noin kaksin kertaa todennäköisemmin riskissä niihin oireisiin. Kannabista on tutkittu jonkun verran myöhemminkin meillä ja tarkoitus on tutkia lisää liittyen myöhempään psykoosin sairastumiseenkin. Jopa niin, että pystytään ottamaan huomioon nämä esioireet. Tässä oli poikkileikkaustutkimus, että silloin ei vielä ollut seurantaa, että pystytään sitä rekisterin avulla tutkimaan tätä pitemmälle. Näyttää sitten yhteys säilyy, eli kannabis ennustaa esimerkiksi psykoosin sairastumista. Molemmissa kohorteissa on kysytty äidin raskaudesta tupakointia tuossa 66 kohortissa. Niitä tuloksia on esitellyt. 86 kohortissa on löydetty muun muassa, että äidin raskaudenaikainen tupakointi ennusti lapsen omaa tupakointia. Noin kaksinkertainen riski oli siinäkin, ja tämä tosiaan säilyy, vaikka otettiin huomioon erilaisia taustatekijöitä. Ja mitä pitemmälle äiti oli raskauden aikana polttanut, niin sitä suuremmassa todennäköisesti oli, että lapsikin tupakoi. Myös 86 kohortissa on tutkittu kognitiota. Mainittakoon esimerkiksi tästä äidin raskaudeksi tupakoinnista, että se liittyy miehillä huonompaan kognitioon, heikompaan sanavarastoon ja visuaalisen päättelykykyyn. Tämä löydös on aineistossa, jossa oli matsattu, oli kutsuttu yli 200 sellaista lasta, joiden äiti oli raskaudeksi ilmoittanut tupakoineensa ja vastaava määrä heille matsattuja verrokeita, eli tämä on sinänsä hyvä tutkimusasetelma. Naisilla äidin raskauden ei liittynyt huonompaan kognitioon. ADHD:stä on paljon tutkimuksia lapsuudessa erilaisilla aineistoilla. ADHD:ssä on paljon psykiatrista oissairastamista, huonompi koulumenestys, arhaisempi koulutus yleensäkin ottaen. On löydetty myös muutoksia aivorakenteessa, kielessä ja muistissa.
näitä tutkimuksia on runsaasti. Tuossa alhaalla on pari tutkijaa, jotka on ADHD:tä tutkineet. Tuula Hurtikan muun muassa väitellyt tästä ADHD-aineistosta. Tässä on sitten hiukan monimutkaisempi malli. Eli tässä kyseessä on rakenneyhtälömalli. En tiedä, näkyykö nuo luvut sinne. Eli tässä on meidän amerikkalaiset yhteistyökumppanit tutkineet tämmöistä tekijää, että ne on yhdistäneet erilaisia lapsuuden aikaisia tekijöitä, kuten alhainen syntymäpaino, yksinhuoltaja, perheen äidin ja isän tupakointi ja alkoholin käyttöä, alasta koulusta ja niin edelleen tämmöiseksi riskiskoreeksi, eli pistemääräksi, jota sitten, että mitä enemmän on näitä riskejä kertyy, niin sitten sitä tutkittiin yhteydessä lapsen kehitykseen ja todettiin, että tässä on yhteys sekä huonompaan koulumenestykseen että yleensäkin käyttäytymisongelmiin, eli tämmöisiin conduct problems, sitä kautta sitten yhteyksiä säilyy ainakin tuohon nuoreen ikään saakka. Tätä on mielenkiintoista sitten jatkaa tätä tutkimusta, että miten tässä käy. Ja päihteiden käyttöön oli teettä myös. Mitä muuta sitten olisi tarkoitus myöhemmin tehdä, eli kerätään tosiaan lisää näitä aineistoja ja laajennetaan olemassa olevien aineistojen käyttöä. Ja totta kai toivotaan mukaan sitten lisää tutkijoita, lisää tutkimuslaitoksia Suomesta ja ulkomailta. Ja myös yritykset on tervetulleita mukaan ja idea on tässä se, että miten yritykset hyötyisi tästä, niin totta kai sinänsä tekemällä tutkimusta meidän kanssa. Sopivista tutkimusaiheista aineista on paljon erilaisia tekijöitä, mitä tässä en maininnutkaan, on kerätty tietoa. Totta kai sitten voi olla, että pelkällä tutkimustuloksella voi hyödyntää erilaista yritystoimintaa. Lisäksi totta kai mahdollista osallistua aineiston keruuseen. Esimerkiksi tuossa ollessa 46-vuotisessa tutkimuksessa oli jonkun verran esimerkiksi liikkumiseen. Saattaa olla sitten liikkumiseen tai sitten vaikka kognitiivisen testiin liittyneitä välineitä, mitä käytettiin, ne oli sitten yrityksiltä. Ja voit saada sitten mahdollisesti tietoa hyvästä aineistosta, dataa siitä laitteesta ja sillä tavalla hyödyntää. Ja totta kai sitten me pystytään sitten hyödyntämään näitä tietoja omissa tutkimuksissa. Tähän liittyen niin tosiaan nyt on suunnitteilla 86 syntymäkohortin uusi seuranta ja siinä sitten haetaan siihen mahdollisuuksia, että miten sitä seurantaa tehtäisiin. Tässä lopuksi sitten yhteistietoja, eli minulla voi laittaa sähköpostia sitten tästä esityksestä ja toki muutenkin. Ja kohorttikeskuksen sähköpostiosoite on tuossa alla, se löytyy kohortin kotisivultakin, joka on vielä tuossa mainittuna. Elinikäisen terveyden tutkimusyksikössä toimin tosiaan. Täällä on muitakin, jotka on tehnyt tätä psykiatrian puolen tutkimusta. Esimerkiksi professori Leena Alamursula on tutkinut työelämää, Markku Timonen erityisesti masennusta ja dosentti Erika Jääskeläinen psykoosien ennustetta. Pohjois-Suomen syntymäkohorteista nämä on tietysti tutkimusohjaaja Minna Männikkö, johon voi olla myös yhteydessä, samoin kuin sitten professorit Marjoritte Järvelin ja Sirkka Kennen Kiukanniemi. Nämä kohortit on tosiaan kerätty erilaisten tahojen rahoittamina, paljon EU-rahoitusta, Suomen Akatemiaa, Sigrid Juseliusrahoitusta. Ja sitten näissä on ollut mukana suunnittelemassa ja tekemässä Oulun yliopiston lisäksi moni muu yhteistyökumppani. Tässä oli tämä esitykseni ja kiitoksia teille. Kiitoksia Jouko. Nyt olisi aikaa vielä muutamalle kysymykselle. Onko siellä kuulijoilla herännyt mitään kysyttävää? Mä haluaisin saada lisätietoja. Kysymyksiä voi laittaa chattiin tai pyytää puheenvuoroa. Puheenvuorotta voi pyytää sillä yläpalkissa löytyy tämmöinen valkoinen nukkeli, jolloin käsi pystyssä. Sitä kun painaa, niin nousee myös käsi tuolla meille, että kuka haluaa puheenvuoroa. Chatilläkin kummallakin tapaa.
Yksi kysymys ainakin tulee. Kiitoksia. Tulee sieltä Joudelta. Kiitoksia vaan. Tuo, näistä tosiaan saa kyllä lisätietoa sitten minulta ja sieltä korttisivuilta, että ilman muuta niin voi olla yhteydessä myöhemminkin. Vielä tulee jotakin, kirjoitetaan, odotetaan hetki vielä. Ei tullutkaan kirjoitusta. Kursori on tuolla, mutta voisin kysyä lähinnä, nyt itse tuli tässä mieleen näiden data-aineistojen käytettävyys tai käyttöoikeudet, miten se on ovat saatavissa. Kyllä ne on saatavissa, että kaikilla on tosiaan omat tutkimusluvat, että nämä on tarkoitettu tieteelliseen tutkimukseen ja lähinnä nämä on semmoiseen käyttöön tarkoitettu ja tosiaan menee tuon kohortin sivun kautta, eli sieltä haetaan sitten sanotaanko tämmöisen normaaliin tutkimuskäyttöön, ei ole mitään ongelmia ollut, eli lähinnä on siinä, että tarkistetaan lähinnä, että ei ole samankaltaista tutkimusta menossa ja näin poispäin, että se on lähinnä siinä idea, mutta totta kai niin esimerkiksi erilainen tapa, että voitaisiin vaikka tutkia minkälaisia nämä henkilöt on, ja totta kai semmoinen voisi kiinnostaa monia, että esimerkiksi Oulun kaupungin kanssa on mietitty, että voisiko sieltä tehdä jotain tällaista tutkimusta, että katsottaisiin, miten eri alueilla asuvat henkilöt voivat, niin semmoinen on esimerkiksi tämmöinen tutkimusmahdollisuus, että sitten kannattaa ehkä, jos miettii tämmöistä mahdollisuutta, niin olla yhteydessä, niin voidaan miettiä sitten, miten se onnistuisi, mutta kyllä nämä sillä tavalla käytettävissä on, ja nämähän on niin sanottuja pseudonymisoituja tietoja, eli ei anneta sitten tietenkään henkilöitä tietoja, ei sitä, että annetaan sitten suojattuna tietona, ja sitten esimerkiksi esimerkiksi sitten voisi niinkö, hyödyntää sitten lähinnä julkaisun kannalta, niin se olisi ehkä se helpoin. Tuolla tuli kysymys, että kuinka luotettavana tietoa lähinnä sairauden tai muiden poistot on, että MyData olisi niin kuin kanta ynnä muut, niin olisi hienoja saada tähän. Ja tuo on tosiaan hyvä kysymys, että rekisterien osalta niin tarkoitus on kyllä, että tutkia, meillä on jonkun verran, meillä on pyydetty lupia henkilöiltä, että pystytäänkö, saadaanko tutustua sairaala kertomuksiin. Sehän koskee sitten sähköisiäkin ja tämä on semmoinen, mikä varmaan on tulevaisuutta, että pystyttäisiin niitä hyödyntämään ja sitä kautta saamaan lisää tietoa heistä. Kyselyt on siinä mielessä tietysti tärkeitä, että sieltä saapii semmoista tietoa, mitä ei näe sairaalapapereista tai sairaalatiedoista eikä rekistereistä. Koskee esimerkiksi erilaisia mielipiteitä ja kokemuksia, ei sillä tavalla pysty arvioimaan. Ja rekistereissä on tosiaan joitakin puutteita myös terveystiedon osalta, että siinä mielessä kyselyt on yhä välttämättömät, että pelkällä rekisteriseudalla ei kannata tätä jatkaa, että se on tärkeää. Suomessa on olemassa esimerkiksi myös rekisteripohjaisia kohortteja, on esimerkiksi vuoden 1987 valtakunnallinen kohortti THL:llä, mikä on puhtaasti rekisteriä yhdistämällä tehty. Niin, minä kiitän kuulijoita, minä kiitän joukkoa hyvästä esityksestä ja